Suomi-pop. Radio Suomi-pop ja Leather Heaven etsivät kesän kuuminta kruisailutietä. Mikä on sinun mielestäsi polttavin baana? Osallistu kilpailuun netissä radiosuomipop.fi. Palkintoina 1 000 euron lahjakortti Leather Heaven liikkeisiin sekä lippuja Nitro Nationals ja Leather Heaven NATS-kiihdytyskilpailuihin. Asennetta pukeutumiseen, kehdosta hautaan. Leather Heaven. Radio Suomi-pop. Viihtyisän kauppakeskus Myllyn lähes 100 liikettä palvelevat kesän jokaisena päivänä. Tutustu Myllyn osoitteessa kauppakeskusmylly.fi. Kahvi. Suomalaista musiikkia Suomen kesä. Sitten poliisille. Radio Suomi-pop. Me ollaan tämän minun Jeppe-koiran kanssa jo senioreita, mutta kyllä me reippaasti käydään lenkillä. Keväällä Jeppe säikäytti. Kun alkoi liikkua niin jäykästi, ihan jouduin odottelemaan sitä kävelyllä. Sitten rupesin antamaan Jepelle niitä Pedigree Joint Care Plussa-tikkuja. Ja nyt on marssijärjestys taas palautunut. Jeppe viipottaa edellä. Ja minä koitan pysyä perässä. Pedigree Joint Care Plus auttaa helpottamaan koiran nivelten jäykkyyttä. Koirien ehdoilla Pedigree. Siis ihan pakko. Pakko päästä Powerparkkiin. Huvipuisto, formulat, ravintolat, hevoset. Yli 100 hehtaaria elämyksiä. Tule Powerparkkiin. Se on avoinna joka päivä. Kesän tärkein musiikkipaketti Rytmi nyt lehtipisteissä. Rytmissä muun muassa Massive Attack, Paula Koivuniemen levyhylly ja popparit levykansitaiteilijoina. Rytmi on myös ainoa virallinen Pori-Jats-ohjelmalehti ja todellinen jatsien selviytymisopas. Hanki 100-sivuinen Rytmi heti. Tekis mieli nähdä aasialaisia norsuja. Skandinavian komea maailmanpyörä ja punatukkainen tyttö täplikkää hevosen selässä. No ei sitten muuta kuin nopeasti laivalla auton kanssa Ruotsiin. Edullisen perhematkailun ihme maahan. Finlands.com. Radio Suomi-pop ja Nanna Ripattila Tulikoura seuraa sunnuntaisin kesän paluuliikennettä yhteistyössä Metroauton kanssa. Nanna tässä moikka. Mä ajattelin hypätä kesäliikenteeseen sunnuntai-iltapäiviksi. Kutsun sut mukaan 4–8 kesäsunnuntaisin. Kuullaan. Yhteistyössä Radio Suomi-pop ja Metroauto. Metroauton kesätarjous. Uusi Opel Astra, 5-ovinen tai Ultimate Wagon. Käsiraha ja kuukausierä vain 333 €. Katso tarkemmin. Oikee eri 30 huomio. Dyppy täys miinus. Sino 50. Kirraa 30. Nuotita itsesi juhlavuoden Neste Oil Rally. MM-sarjakärkeä haastamassa kotimaiset huippunimet ja legendaarisen paluun tekevä Juha Kankkunen. Huomio. Neste Oil Rally. Jyväskylässä 29–31. heinäkuuta. Neste Oil Rally. Enemmän kuin ralli. Radio Suomi-pop. Parasta suomalaista lomaseuraa. Poliisin Kuopiossa saakka. Radio Suomi-pop. Radio Suomi-pop. Uutiset. Poliisi. Kissan Mikäs numero tää oli? Ihan oikein. Mä olisin kysynyt vaan liigatulokset eilisillalta. Mutta mikä näiden tulosten merkitys on sulle miehenä? Mikä tää on? Koetko sä eläväs oravan pyörässä, kun aina vaaditaan vaan tulosta, tulosta ja tulosta? Mitä helvettiä? Onko sun psyyke sen takia noin pirstaleinen? Onko? Älä kysy Nalle Kekkoselta. Kysy 02:lta. Soita 020202. Soita 02:een. Hintatiedot saat ilmaiseksi numerosta 0800 11 020202 tai osoitteesta konekta.com. Tynnyri. Kesäni. Turnuri. Lähetä viikonlopun kesäviilistelytoiveesi ja terveiset heti osoitteesta radiosuomipop.fi. Kesäviilistelyä Radio Suomipopilla. Se on suomalaista. Radio Suomi-pop kuljettaa sinut viikonlopun viettoon. Kuuntele perjantai-iltapäivisin menoliikenneraportit ja tiedät, mitä liikenteessä tapahtuu.
Radio Suomi-popin menoliikenneraportit tarjoaa Euromaster. Turvallinen lomareissu alkaa Euromasterilta. Anna asiantuntijan auttaa rengasvalinnoissasi. Tahti. Tee hampaiden hoidosta koirallesi miellyttävä kokemus. Anna parhaalle ystävällesi päivittäin maistuva Pedigree Dentastix purutikku. Se vähentää plakin ja hammaskiven muodostumista ja raikastaa koiran hengitystä, hytmitystä. Viihtyisän kauppakeskus Myllyn lähes 100 liikettä palvelevat kesän jokaisena päivänä. Tutustu Myllyn osoitteessa kauppakeskusmylly.fi. Radio Suomi-pop ja Suomen kesä. Se on suomalaista. Poliisiopiossa. Radio Suomi-pop. Sää. 3. Kuuntelet Radio Suomi-poppia. Studiossa Minni Salminen. Me kylli. Voi. Enhän mä tiedä. Voi. Me kylli. Kom. Ei, anteeksi. Äläpä turha pyy. No, olisiko tässä kaupungissa hyvää ruokapaikkaa? No voi tokkissa. Tosta Marttiinista löp sop hyvve pasto. Plop ja ihania pikku riittäjä. Plop. Aha, kiitos. Nauti. Nyt saat K-plussaa Marttiinoista. Osallistu kilpailuun osoitteessa nautiplussaa.com. Teltta. Jäätelöt, lihapullat. Lähetä viikonlopun kesäviilistelytoiveesi ja terveiset heti osoitteesta radiosuomipop.fi. Kesäviilistelyä Radio Suomi-popilla. Se on suomalaista. Herätys suomalaiset! Cumulus-hotellien kesäyöpaikoissa on lupa laiskotella ihan urakalla, sillä tarjolla on aivan torkuton määrä avoimia kesäyöpaikkoja. Lampaan laskijan unelmaloma alkaa osoitteessa radiosuomipop.fi, jossa voit testata millainen kesäyön lomalainen sinä olet ja mikä Cumulus kesäyöpaikoista sopii juuri sinulle. Osallistu arvontaan ja voita kesäyö 2 tai muhkea unikulmapaketti. radiosuomipop.fi. Viikonlopun kesäviilistelytoiveesi ja terveiset heti osoitteesta radiosuomipop.fi. Kesäviilistelyä Radio Suomi-popilla. Se on suomalaista. Hieno kesä. Kyllä. On sivojakin auki pidellyt. Paremmin kuin koskaan ennen. Siva on kesälläkin auki. Aamusta ilta myöhään. Myös sunnuntaisin. Radio Suomi-pop. Parasta suomalaista lomaseuraa. Lassiakonen O. Vasemmalle. Kyllä. Radio Suomi-pop. Parasta suomalaista lomaseuraa. Maivalavan Lahden Lassi O. Vasemmalle. Kesä. Siva. Vuosi 1980. Eikö sun tästä suoraan? Vasen. Ei kun hetkinen, oikein. Kumpi? Oikein. Ei kun vasemmalle. No nyt se meni. Vuosi 2000. Ota toinen vasemmalle. Tonne satama-altaaseen vai? Laskee uudelleen. Vuosi 2020. Herätys. Olette autopilotin ohjaamana määränpäässä. Kiva. Matka-aika 2 tuntia 13 minuuttia. Autot muuttuvat nyt nopeammin kuin koskaan. Lue tuulilasi. Niin pysyt kärryillä. Vasemmalle. Kyllä. Radio Suomi-pop. Parasta suomalaista lomaseuraa. Radio Suomi-pop ja Suomen kesä. Se on suomalaista. Radio Suomi-pop. Parasta suomalaista musiikkia juuri sinulle. Radio Suomi-pop. Yksi asema. Kaikki suomalaiset suosikkisi. 0. Tiimarin ale kiihtyy. Tiimarissa alkoi alennusmyynnin loppukiri. Kaikki aletuotteet vähintään -50%. Kiirehdi, jotta ehdit valitsemaan parhaat päältä. Tiimari, Suomen suurin juhla- ja askartelukauppa. Oikee eri 30 huomio. Nyppy täys miinus. Sino 50. Kirraa 30. Nuotita itsesi juhlavuoden Neste Oil Ralliin. Paviljoni huoltoparkin tunnelmaa vauhdittamassa kotimaiset huippubändit ja Suomen suurin ilotulitus. Huomio. Neste Oil Ralli. Jyväskylässä 29-31. heinäkuuta. Neste Oil Ralli. Enemmän kuin ralli. Kimpli. Mahtaako? Mahtaa. Illallakin.
Illalla, sunnuntainakin, kesämökilläkin, kesälläkin. Siva on kesälläkin auki. Aamusta ilta myöhään. Myös sunnuntaisin. Mulla on nälkä. Lihapullat. Liukuporille. Eiku vasemmalle. Suomalaista musiikkia Suomen kesään. Radio Suomi Pop. Näin. Pitkä kuu. Eiku vasemmalle. Suomalaista musiikkia Suomen kesään. Radio Suomi Pop. Näin. Eiku vasemmalle. Kiva. Suomalaista musiikkia Suomen kesään. Radio Suomi Pop. Koska? Moi Marjukka, mites maalla hurisee? Hyvin täällä hurisee. Kaalimato.com. Tarvikkeita aikuisille, jotta elämä olisi nautinnollisempaa. Radio Suomi Pop ja Suomen kesä. Se on suomalaista. Pori, tervistä. Kuuntelet Radio Suomi Popia. Ja Janne. Kyllä. Mainoksessa ei anneta todellista kuvaa myyjien toiminnasta myyntitapahtumassa. Hahmot ovat fiktiivisiä, eivätkä välttämättä edusta yhtiön virallista kantaa. Tuote sopii myös raskaana oleville. Tässä kuponkin lottoa, ei jokeria. Miksei jokeria? Haluan pitää otteen omasta elämästä. Vai niin? Haluan olla villi ja vapaa. Ahaa. Nauttia kaikista tuulista. Jos nyt suoraan sanon, vaikutatte siltä, että teillä ei mene hissi ihan ylös asti. Jassoo. Näin on. Otan jokerin, jos saan itse valita numerot. Tässä kynä. Sano jokerille kyllä. Veikkauksen jokeri. Ja Janne. Jokeri. Lähetä viikonlopun kesäviilistelytoiveesi ja terveiset heti osoitteesta radiosuomipop.fi. Osallistu samalla valioviilit kesäkisaan ja voita raikkaita palkintoja. Kesäviilistelyä Radio Suomipopilla. Se on suomalaista. Ja Janne. Näin on. Mahtaako? Mahtaa. Illallakin. Illalla. Sunnuntainakin. Kesämökilläkin. Kesälläkin. Siva on kesälläkin auki. Aamusta ilta myöhään. Myös sunnuntaisin. Oireenne ovat selkeät. Kuntouttava hoitone tapahtuu Turussa Downpaito-laiturifestivaaleilla. Lääkkeeksenne tulevat Paula Koivuniemi, Lauri Tähkä, Mamba, Epu, Työ, Semmarit, Matti ja Teppo, Kari Tapio, Ressun ja Jussin Ysäri-show, Dingo, Tommi Läntinen ja noin 100 muuta heinäkuun viimeisellä viikolla Turussa. Turussa.com. Radio Suomi Pop. Parasta suomalaista lomaketta. Tyyniaan. Radio Suomi Pop. Parasta suomalaista lomaketta. Kuopion Radio Suomi Pop.